ainakin aurinko nousua kehässä. Ei me tätä oltu syöty, mutta sitä ihailtiin siinä samalla. Oltiin ihan sentään enemmän pidetty noppalan pettun seinään kuva. Jos toi Heikki observasi ihan niin alasti ja huusi kovaa pihinä. Soiko, joku oli metsästä ja me otettiin sitten hiiri kauniiseen käteen ja pistettiin sinne korvat taskuun. Taskussa ne sitten vikis ja ei sillä mulla auttanut, kun meni talouskauppaan paperia. Jota sitten syötettiin hiirelle, kun se oli aika päälläkäri. Sen korvat tuli sitten takaisin, mutta meni väärään päähän ja hiiri kasvoi siitä syystä utolle. Utaren hiirihän juoksi sitten edeltä ja me perässä housut niskaan. Kiinni sitä ei saatu, mutta maassa oli sopivia bratwurstia, joista otettiin keltainen paljusosto irti. Poltettiin nuotiolle ja syötettiin naapurin Reimalle. Koiralle, jolla jo jalko. Reima siinä sitten kasvatti jalat päästä, mutta veli päällä hiiren viereen. Yhtysen kanssa. Reima hiiri kuule hymyili sitten vanhan kun on uskukas auringon laskuun. Pistettiin astiat pois ja mentiin kotiin kuivumaan.